Vuosi 2016 oli sekä opettava että mielenkiintoinen. Oli hienointa huomata, että sellaisia vähän ujoja ja arkoja ihmisiä tuli karsintoihin, ei päässyt läpi, mutta silti semmoinen tahto menestyä ja tahto pärjätä, tahto parantaa omaa suoritusta. Se löytyi hirvittävän monelta. Valtaosa oli oppinut tämän konseptin juonen, eli se, että se palaute on heidän kehittymisen takia. Ja siitä opittiin, tultiin seuraavalla viikolla uudestaan. Se saattoi mennä yhtä penkin alle tai vielä huonommin, mutta viikosta toiseen, kun porukka kävi kuuntelemassa myös muiden suorituksia, vaikka ei olisi osallistunutkaan, niin se kehitys oli ihan uskomatonta, mitä hirvittävän monessa tapahtui sen matkan varrella. Jo pelkästään sillä, että tulivat paikan päälle seuraamaan, mitä muille laulajille sanotaan. Ja se siinä olikin ehkä se oleellisin asia, mitä painotettiin moneen kertaan, että kuunnelkaa myös muiden palautteita, eikä niin, että ainoastaan se oma suoritus ja niillä palautteilla on merkitystä. Koska samat asiat muun muassa esiintymisessä liittyy kaikkeen muidenkin esiintymiseen. Oli hienoa, että Tampere oli mukana viime vuonna karsinnoissa ja moni tuli kysymään, että miksei näitä karsintoja ole myös muualla Suomessa. Että miksi vain Tampereella ja Vantaalla, mikä on hyvä kysymys, koska halukkaita luultavasti olisi jumalattoman paljon. Tampereella on äärettömän paljon hyviä laulajia, hyviä esiintyjiä. Tamperelaiset on ehkä hiukan rennompia kuin täällä pääkaupunkiseudulla olevat. Semmoinen fiilis mulla tuli. Miten muuten voisi sitten verrata Tamperetta ja Vantaata? Ainakin taistelutahtoa riitti, että siellä nähtiin muutamakin kaveri 5 vai 6 kertaa karsinnoissa. Ja se 6. kerta kannatti. Sitten päästiin semifinaaleihin. Kilpailuunhan voi tulla tietysti ihan sillä tavalla, että eilen keksin, että tulenpa kisaan mukaan. Ehdottomasti voi saa ja pitää tulla. Mutta se ei ole paras mahdollinen asia sanoa siinä heti juontajan haastattelussa, että eilen tai aamulla keksin, että tulenpa kilpailuun. Jokaisella on kotona peili. Jokaisella on kotona kamerakännykkä. Ja useimmat kuvaa itseään joka ikinen päivä sillä kamerakännykällä. Niin laitetaan se kännykkä pöydälle, sohvalle, minne tahansa kuvaamaan oma esitys. Ja sen jälkeen katsotaan se siitä puhelimesta. Se on paras tapa ihan TV-esiintyjällekin, että kuvaa sen oman suorituksensa ja sen jälkeen miettii, että näytinkö mä ihan pöllöltä ja mitä siinä on parannettavaa. Koska moni osaa arvostella kyllä, kun näkee vaikka YouTubesta videon. Osaa sanoa, että mitä ton pitäisi tehdä toisin. Mutta hirvittävän harva kuvaa sitä omaa suoritusta arvostellakseen sen. Eli mä sanoisin, että pitää valmistautua, miettiä kappalevalinta, koska hyväkin laulaja voi kappalevalinnalla jäädä kokonaan pois joukosta. Ehkä jos ajatellaan kisaa valmistautumista, niin yksi tärkeä asia olisi varautua ottamaan kaikki palaute vastaan. Koska tuomaristo ei hauku ketään. Vaikka palaute voi sillä hetkellä tuntua raalta tai kurjalta tai ikävältä, tai henkilö voi olla siitä eri mieltä kuin tuomaristo. Mutta meistä kukaan ei huvikseen mollaa ketään, hauku ketään. Se ei ole mitään solvaamista, vaan me tartutaan semmoisiin asioihin, mitä ihmisen tulisi parantaa siinä suorituksessa, jotta hän olisi seuraavalla kerralla jatkossa. Mä henkilökohtaisesti toivotan kaikki tervetulleeksi vuonna 2017 karsintoihin. Ja haluan siitä vielä huomauttaa, että vaikka joskus voi tuntua munkin kohdalla, että olen Jone Nikula-tyyppinen ratkaisu tuomaristossa, niin kaikki palaute annetaan ihan rakkaudella ja lempeydellä ja toivotaan ainoastaan kaikkien kehittymistä. Ja vaikka tulisi negatiivista palautetta, niin saa tulla kysymään karsinnan jälkeen ihan henkilökohtaisestikin, että mikä meni pieleen ja voidaan jutella. Oli palaute mitä tahansa, mutta myös positiivista palautetta jaan mielelläni silloin, kun siihen on aihetta.